0. One draw and 9 knockouts. Heavyweight boxers. Andras Czomor and Robert Helenius, one from Hungary, and Robert Helenius, of course, from Finland. Ladies and gentlemen, and now the moment you have been waiting for. 6 rounds of heavyweight boxing. At first, the referee is Yuri Koptsev, and judges Arvo Kivela, Alexander Makushin, Artur Pöstrenka. And in the blue corner, from Hungary, 11 wins, 4 losses, Andras Czomor. To you. If I pray for you to get it on your own, X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. The non-stop pop-up, stainless steel. A little hard getting busy with it, but I got such a good heart that I make the motherfucker wonder if you give. Damn right, and I do it again. Yeah, I am nice, so I got to win. Break bread with the enemy. No matter how many cats I break bread with, I break who you sending me. You motherfuckers never win. In the blue corner, from Hungary, Andras Czomor. And in the red corner, he has been away for 2 years. He has beaten 3 former world champions from Finland, 19 wins, no losses. Robert, the Nordic Nightmare, Helenius! Entire
So, heavyweight 6 rounds. In the blue corner from Hungary, Andras Zoller. And in the red corner from Finland, Robert! The Nordic Nightmare Helenius. First round. In the first round, 1 minute, 2 seconds. And with a technical knockout. The winner is in the red corner with technical knockout, Robert the Nordic Nightmare Helenius from Finland. Pidetään niinku etäällä ja sit oikealla isketään. Se meni kyllä toisinpäin. Meni, ei tarvinnut oikeet ollenkaan. Ei tarvitse olla tarpeeksi hyvä. Robe, mitkä oli fiilikset, kun sä kaiken tämän väkijoukon edessä astelit kehään? Täällä on hirveästi paikalla myös suomalaisia. Aika epätodellinen, että taas olla kehässä 2 vuotta ja näinkin hyvin meni, niin ihan huikea fiilis, ei voi sanoa kuvailla. Mitkä on nyt tästä jatkosuunnitelmat?
Tää oli paluuottelu 2 vuoden tauon jälkeen ja tää oli ensiaskel ja matka kohti sinne terävintä kärkeä. Mitä seuraavaksi? Mä en oo vielä ihan varma, että mun pitää eikä sulatella tää voitto ja katsotaan huomenna uudestaan. Robe, nyt kun ottelu on takana, kuinka rankkaa on ollut henkisesti olla sivussa 2 vuotta? No itse asiassa mä oon saanut tutustua lapsiin, mä oon henkisesti kasvanut, fyysisesti kasvanut, joten ihan plussaa vaan. Miten sä oot muuttunut ihmisenä? Mitä sä oot muuttanut kaikkea tässä 2 vuoden aikana? Sulla on tullut uusia ihmisiä sun elämään, sun taustajoukkoihin. Semmosia ihmisiä kuin Johan Lindström, Seppo Finnilä, kehen mä luotan 100%, että vie mun ura eteenpäin. Sellaisia ihmisiä mä haluan enemmän mun ympärille. Kaikki kusettajat ja persenuolijat pitää saada jättää pois. Kiitos Robe. Me toivotaan, että me nähdään sut mahdollisimman nopeasti kehässä uudestaan ja matka kohti terävintä huippua on alkanut taas. Kiitos, mä toivon kans. Kiitos kaikille faneille. Sori, etten pysty 3 erää pidättelemään. 2 vuotta on mennyt, niin mun oli pakko saada täräyttää kunnolla. Sori. Me suodaan tää sulle Robert. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Akhabov from Russia are fighting for the title, but this will be at 11:40, so we have time, and I have great honor to welcome Tallinn University of Technology cheerleaders.